No tervehdys, on suuri leuka täällä ja tyhjä olut lasi merkitsee sitä, laitetaan täytettä. Ja olut testin merkeissä nähdään taas tälläkin kertaa BrewDog Elvis Juice Grapefruit Infused IPA, siis grapefruittia, grapeia. Mitä hemmettiä, grapeia IPAssa? No ei siinä mitään, se on ton näköinen bisse tai tölkki lähinnä ja no, ei auta kuin maistaa. Ei mitään hajua. Tätä on jotkut kehunut, mutta ei mitään hajua, mitä se voi olla. En ole maistanut eikä haistanut, mutta ei se haise miltään. Otetaan vähän tuonne lasin pohjalle. Karun värinen. Kyllä on hirvittävän näköinen. Näyttää siltä, että ei se voi maistua hyvältä. Mutta mistä sitä tietää? Eli tämä ilmeisesti on ihan tämmöinen perus IPA, joka on kreippinen. No on muuten vahva kreipin aromi nyt. Herranen aika, nyt on kyllä tosi rankka. Elvis-mehu kuulostaa vähän semmoiselle hedelmäiselle neipatyyliselle ratkaisulle, mutta ei tämä oikein kyllä tuoksu siltä. 5,1% tämän Lahden Paavolan sittarista ostettu. Tämä toki meilläkin päin, mutta kun nyt satun siellä käymään, niin ostin pois. Hyi hitto. Hyi hemmetti, tämä on muuten paha. Siis kreippimehu alkuun, semmonen kiva kreippimehun puras, joka muuttuu ihan välittömäksi järkyttävämpääksi oluen mauksi. Tää on ihan niinku jotain peruslaageri tulee heti sen kreipin jälkeen mieleen. Tosi voimakkaasti, semmonen todella tympeä perusoluen maku, semmonen pulkkileitseri. Itse asiassa on tää toisen huikalla vähän parempaa, mutta on tää aika hirveetä kyllä. No, tää meni nyt vähän hukkaan tää homma. Jos tässä sanotaan, mitä tähän on laitettu, niin heikonlaisesta näkyy. Ei tässä vissiin ole suomeksi mitään. No, ihan sama. Paha se on kuitenkin. Hyi hemmetti. Oikeasti, tosi paha. Ei tässä ole mitään muuta hyvää kuin se kreippi siinä alussa, mutta sit kestää niin vähän aikaa, ettei sitäkään pääse oikein hyväksi sanoa. Jälkimaku, se on katkera ja pahanmakuinen, kitkerä, epämieluisa. 3.10. Kyllä tätä nyt juoda voi, mutta ei se hyvältä maistu, se maistuu pahalta. No en tiedä, oli niin kallis, jotain 4.55 maksoi toi tölkki, pakko se on juoda kyllä tyhjäksi, mutta hyi hitto, ei ole mitään perustetta kyllä hinnalle, kun tuote on näin pahaa. Moi.